Suomeksi terve, kalja porinaa. Nyt on taas tämmönen belgialainen luostariolut Brunehaut Saint Martin Brune. Tämä on myös blonde versio olemassa, mutta tämä on ruskea versio. 8% ja tämä 0,3 pullo maksaa 4,80. Eli ei mitään hirviän hintaista. Varsinkaan luostarioluiksi. Ja vuodesta 1096 lähtien tehty näitä. No se on aika perinteistä joo. Se on aika perinteistä. Yli 1000 vuotta ollut tuommoinen. No aina, tarkoittaako nyt sitä luostaria vai tarkoittaako tuo, että siellä on tehty olutta 1000 vuotta, mutta no kuitenkin, että on jonkun verran tuttua hommaa ilmeisesti tuo. Jees. Belgialainen tyypillinen pullohan tässä on. Ja tuo EBU katkeroaineet on 11 ja kantavire 17,2. Joo. Mä laitan tuonne kanava yhteisöosioon, niin mä laitoin listauksen kaikista oluista, mitä mä oon maistanut tällä kanavalla. Siinä on muutama semmonen useamman alueen testi, mitä ei ole aukikirjoitettu niiden sisältämiä oluita, mutta semmonen kuitenkin löytyy sieltä nyt. Ja mä aion nyt päivittää sitä, pitää sen ajan tasalla, että montakohan, siellä oli jotenkin yli 300 eri olutta oli siellä. Joo, tulikohan taas kai, että oli jo nopeasti. Pääs vähän kuohtaa. Näin. Se on ruskeeta. Onpa semmonen tosi makea tuoksu. Jotakin hedelmäisyyttä ja oluen tuoksuahan siinä on myös. Joo. Tuon näköinen aika sillä on paksun ja mä veikkaan, että semmonen tietty kotikalimaista mausta varmaan tulee. Ei ole ihan niin makea kuin ajattelin, että voisi olla tuoksun perusteella. Ensi vaikutelma on hiilihappoinen. Aika se mieto, varsin mieto oli se niin kuin ihan ensimaku siinä. Sitten on tyypillistä tämmöistä niin kuin vähän banaanimaisuutta, semmoista hedelmäisen makeutta. Olisikohan jotakin luumuota tämmöistä. Mutta ehkä semmonen kevyehkö siihen näyttää luostariolut, niin ei ole semmonen kovin paksu ja raskas yllättävä, koska ei näytä yhtään semmoiselta kevyeltä tai kevyehköltä. Ja taaskaan ei voisi uskoa, että on 8% olutta. Kyllä nämä luostariolut aina hyviä on, että kyllähän tälle peukku täytyy antaa. Alko sanoo tälle mahongiruskea täyteläinen, miedosti humaloitu, pähkinäinen, mustateemäinen, luumuinen, kinuskinen. Joo, mustateemäistä en tiedä mitä tarkoittaa, mutta luumuinen, ehkä myös tuo kinuskinen voisi olla. Myös tuo miedosti humaloitu, koska just se ensimaku, niin siinä ei tule semmoista tyypillistä humalan purasua. Ehkä tuossa täyteläisystäkin voi olla montaa mieltä.
Nyt on semmonen, asun sitten keskitäyteläinen ehkä. Joo, hyvä olut on. Kannattaa tutustua. Moro.